Voi hyvät hyssykät, viisarit sojottavat taas siihen suuntaan, että on aika aukaista ovet ja ikkunat, joista Sundqvistin teinitaloon. Rockyhtyeiden mukana konserteissa ja keikkapaikoilla kulkevista roudareista, eli eräänlaisista joka paikan höylistä, on liikkeellä aivan uskomattomia tarinoita, joista toimittaja Minna Virtanen päätti ottaa selvää vuonna 1973 valmistuneessa dokumentissa Toiset on luotuja roudaamaan. Tämän päivän rockiyhtyeitä ja jytäpumppuja leimallisimmin yhdistävä tekijä lienee tuo karvapehko armeija, josta yleisemmin käytetään nimitystä roudarit. Miksi sitten toiset on luotuja roudaamaan ja toiset ei? Otetaan asiasta selvää. Amerikkalaisen jytäbändin ja Very Heavy Rock-yhtyeen Hollow Corporationin Suomen vierailun esiintymisestä Helsingin kulttuuritalolla maaliskuun 4. päivä tänä vuonna vaatii runsaasti aikamoisia valmisteluja. Etenkin yhtyeen perustajajäsenet Jeff Lapchinski ja Wayne Jennings ovat näiden valmistelujen suhteen olleet hyvin vaativia, vai kuinka, äänentoistosta vastaava Kaisa Saudin toimitusjohtaja Kaitsu Saarnivainio? No onhan sunnuntaihin vielä aikaa, mutta yhtään ei painisi pahaksi, jos voisi viikon vievat kaistaa tätä monitoritornielin towerin ja sen sijoittelun. Vitut jotain, kun duunataan, niin duunataan kunnolla, kun näinhän se on, että vastuskandeet vettää ne skrebat. Täällä on melkein 20 roudaria hommissa ja osa on bändin omia, kuten Alfonso ja Louis sekä Johnny Hymykuoppa, joka mulle jo vähän englanniksi selvitti, että mitä nämä roudarit on. Ja sen lisäksi Kaitsu Saarnivainio lupasi ottaa mut duuniin, eli osa äänentoistoalan ammattilaisista on suomalaisia. No kaikki huiput, kun siitä me ollaan ylpeitä, että jengi perkele tajua, että joku jos missaa tai retkuttaa tai fuulaa, niin tämä game kusee. Ja mä perkelen henkilökohtaisesti takaa, et tule karattea niskaan. Täällä on just alkamassa aika mielenkiintoinen juttu, soundchecking, eli mitä silloin tapahtuu? No, nää haluu perkele tsekata soundit, ja, eli tuossa on noin vemit nyt vähän liikaa vinossa, että tekstit ei näy, kun se on niin perkele tärkeetä. Mä itse pykkäsin äänipöydässä poitsi aika perkeleesti yli virveli kaion, mut sen saa vekeä, jos se on ihan päin veetä. Ready? Are you ready? Fucking idiot. Come on, man. Do I come to your point? No, come way. On. Because I'm too loud. Are you? Shoot it that way. Joo, nyt toimii. Siinä oli joku mutka rulla. Tässä ehtis vetää vaikka snadit, tirsat, tsepää, parit stylit, borsat tai landaa jostain skäfät, nartsat. Hollow Corporation yhtyeen luksuslinnuria ajaa osan aikaa suomalainen Kossu. Eli eroaks tää tavallisen kotimaisen tanssibändin Dösän ajamisesta mitenkään? No mä teen tätä firiksen, kun oikeesti olisi tarkoitus säätää noit valoja, duunaa kaikkea tarpeellista, vaikka itse tahtois vaan raisaas kenkkeä halki koko ajan. Mä oon täällä kans roudarina duunaamassa kaikkea tarpeellista, eli mistähän vois aloittaa? Kielellä kasetit on? Kato nyt mitä skeida, helvetti taas joku savitakiässä jättänyt finhitsit lojuus tyrkkarin päälle. Kuka tämmöst jytäjumppaa kehtaa siis kuunnella? On mul kotona himpes noita älpärikin. Well, my name is Minna Virtanen and I'm from the Yleisradio Nuorten TV program. And I would like to ask you a few questions if it's okay. How long time have you been doing this roudari homma, as we call it in Finland? Called Sir Mike Musical Dragon. Well, I do a next recording in Sir Coxon's Rome Beat. Eli nahkaliiriseen lärppähattuun ja papsotakkiin pukeutunut vanhempi roudari Frank kertoo olleensa aina kiinnostunut kaikesta musiikkiin liittyvästä, joten tämä ammatinvalinta oli itsestään selvä. How much do you earn? I mean, can you make your living by doing this roudari homma, as we call it in Finland? Or do you have to go to a real work? I do it for lightly slim, for microm label, you know? Well, then I do the two gigs, which is talking about 100,000. Oh, really? Frank kertoi tienaavansa yhdessä illassa Suomen rahassa laskettuna suunnilleen 100,000, ja siitä on jo verotkin vähennetty.
Yksi tärkeimpiä apuvälineitä roudarin työssä on tämä teippi. No. Ja nimenomaan roudarin teippi, millä voi kilpan paikan tullen vastottaa vaikka katkenneen jalan. Tai Kaitsu Saarnivainio Kaisa Soundista kertoo, että tällä voi tehdä paljon muutakin. No on vaikea esimerkiksi teipata turvankin, jos joku perkele lässyttää jotain skeidaa. No kuka nyt on muka lässyttänyt skeidaa? Pääkiin tai tule karatteniskaan. Muista, että mä oon kossu sun ensimiehes. Millain tätä teippiä voisi muuten hyödyntää? Jos tästä tekisi vaikka niin kuin jotain vaatteita, kun Kossu kertoi, että se on tehnyt teipistä itselleen sandaalit ja oliko se jääkiekko kypärän? Siis tästä saa tehty mitä tahansa. Mä oon himas jopa sisustanut olohuoneen roudariteippituoleen, kun duunaa vaan riittävän tukevat jalat. Eli yhteen jakkaraan kuluu 60 rullaa teippiä, jos siis puhutaan aika snadista jakkarasta. Ja sit syntyy aika psykedeellisiä valaisimia, lamppuja, skidelle mä teippasin tonttulakit päähän kiinni, et piti letti leikata pois ennen kuin ne irtos veke. Ja tää liima tässä on aika sitket, vähän niinku räkää. No, Elsa Jarkalle duunnattiin baarit tästä teipistä, kun piti Jarkka saada lasarittien hoitoon, kun se lensi turvalentoon vitskolla ja kuuppa kolahti lastaslaitturin reuna, kun se piti vastikka ryynit siitä. Mä oon kolaripaikan sitonut jopa irtirevenneen raajan pari kertaa paikalleen roudariteipille. Toimis tää varmaan, jos nuppi irtois, niin tätä vaan reilusti kaulaa ympärille, kun tää kestää rekan painon kevyesti. Mut tästä on punottu hinausköysi ja vetokoukku vaijereet ja yks Zydeco väitti, että siltä parani syöpä. Vai oliko se syfilis, kun se rullasi tätä sen jojo ympärille? Frank kertoi, että Englannissa ja tuo Jenkeissä ne paistaa perkele pannilla tätä teepiä kuin pekoni. Ja maku on parempi kuin aidossa tavarassa. Niin ja eikö ne on Venäjällä valmistanut flygari tai joku kaksipaikkaisen lentsikan roudarin teipistä? Tai siellä ne kutsuu tätä ilmastointiteipiksi. Well, is that for my promotion, you guys? If I release 10 shows this week, I won't be able to get all 10 of them playing the radio. Roadrunneriksi itseään kutsuvan Crazy Frankin mielestä myös roadari voi pukeutua tänä keväänä värikkäämmin, kun muotiin on tullut vanhan lapatossutyylin jälkeen tämä indiaana. I will come about the song. I play all 4 nights a week. So it come to me like a radio station. Esiintymistilanteissa miespuoliset roudarit pitävät vaatteiden väljyydestä, mutta ne eivät missään tilanteessa saa pompata silmille tai olla koreudessaan samaa luokkaa lavalla esiintyvän bändin riikinkukkotyylin kanssa. Tässä törmäämme niin sanottuun ammatinvalintakysymykseen. Naispuolisille roudareille, joita meitäkin siis on, annetaan ehkä jossain määrin enemmän eri vapauksia, kunhan asukokonaisuus ei ole törkeä ainakaan tökeröllä tavalla. Monet roudaritytöt, kun luokitellaan tästä syystä usein virheellisesti bändäreihin, jotka taatusti ovat oman ohjaaman arvoinen ammattikunta. Man lost both legs. He lost his right arm. He had a frag wound to his head. Roudarin teipin ylivertaisuudesta ja monikäyttöisyydestä yhtä mieltä muiden kanssa on myös Frank Crazy Beanham, joka on jo 60-luvulta asti kiertänyt aluksi jazz-bändien ja rock'n'roll-orkestereiden vanavedessä ja nyt Very Hard and Heavy -yhtyeiden pääroudarina jo lähes 5 vuoden ajan. Suomessa Frank kertoo aina viihtyneensä, koska Suomi sijaitsee pohjoisella pallonpuoliskolla ja aiheuttaa hänelle muutoinkin hyviä viboja. Toimittaja Minna Virtasen muun muassa legendaarisilla systeemifestivaaleilla haastattelema vanha, kaiken kokenut sotaratsuja, reissussa ryvettynyt Frank Crazy alias Francis Beanham tunnettiin aikoinaan pop- ja rockpiireissä huipputarkan sävelkorvan lisäksi myös omituisesta tavastaan kuunnella bändin soundcheckia korva kiinni vahvistin kaapissa. Pekka Tapanilaine alias Pekka Japanilainen muistelee kirjassaan Mennyttä kalua, miten samanlainen nahkainen lierihattu päässään ja Irvin ja muutenkin erehdyttävästi hapsutakkeinen muistuttava Frank näytti sitten peukalollaan ylös tai alaspäin silmät kiinni tarkasti kuunnellen, kunnes soundit olivat taatusti kohdallaan. Ja tätä taitoa kunnioittivat kaikki aikakauden Very Heavy Metallin kovimmat nimet, kuten Hello Corporation. Pimeäs tunkkaisessa studios, kun pitskun suuniskriina ja skönät päin plossaa just ja just hintusta. Mut vittu tää ammattivalinta kysymys.
Ei sulla stikkaa huukea, kun pitäis tsepää mutsille bulkkiin, kun joku rattaa luossa sun mun massitta pöllinny fyffe. Et sen kun mä saan kiinni, perkele tulee karateen iskaan. Kaisa Saunin studiolla Helsingissä Hollow Corporation äänittää materiaalia mahdollisesti uutta Euroopassa julkaistavaa studioalbumia varten. Ja tietysti paikalla on myös Road Crew kokonaisuudessaan, vaikka alun perin tänään piti olla vapaa päivä. No eikö se virveli on niinku tossa? Onta niin turhaa touhu tää klitsuskiton, kun Matsonen lähti liitoon kaaropuppu, kun se kuuli, että tänään täällä on äänitys. Niin. Kuka lähti litoon? On Matsoni, meidän ääni-insinööri. Matsonin kanssa kulottiin pilleriin Brakul, kun oltiin kansiksessa. Cancer Mike Musical Dragon. Well, I do a next recording Sir Cox's drum beat. Okei. Okay. Eli tarvitsee akustista kitaraa. Mistä vitusta mä niille sellaiset tajo tähän, että kysy kelpaisiko niille banjo tai tää palalaikka. Käyn jo hieman meihin. Joo, siihen malliin nyökkäsit. Kyllä se kelpaa. Okei, okay, we are ready. Tape is running and time is money. Vaikka sehän on hyvä vaan, jos menee ylitöksi. Paljolti sisätiloissa äänitetty dokumentti yllätti kuulijansa, kun kulttuuritalon pihalla odoteltiin pääesiintyjien helikopterilaskeutumista. Moi, mä oon Minna Virtanen Suomen Yleisradion nuorten tiimiohjelmasta ja ajattelin haastatella teitä. Mm. Eli ketä te ootte ja mitä te täällä teette ja niin poispäin. Eli te ootte kans raudareita. Olla, kun 2000. Hapa ja Vekki, vähän niinku oppimassa näitä skittastyrkkari ja nauhakaikkusäätöä, kun mulla laulu kamos 4 nauhakaikkuu peräkkäin, että riittääkö se vai vedetäänkö vielä 5, kun meilläkin on bändi. Meidän täytyy nyt siirtyä sivuun, kun Kultsan pihalle, eli kulttuuritalon pääoven eteen on laskeutumassa helikopteri, millä Hollow Corporation on Helsingin keikalle suoraan Kalastajatorpalta tulossa. No mä mietin, että minkä vittu tää flätkyttää, niin se on perkele toi chopperi. Meillä on bändi, niin me ollaan Riikosen faija Skotter käyty nyt keikoa Keravalla ja Järvenpääs ja Tuusulas ja Tikkurilas ja mis vielä. Mikäs oli se yksi paikka, joku Tipula tai Tapuli? Tapiolla disko, se Diko vain. Mm. Eihän me siellä soitettu, siellä oli ne diskotanssi SM-kisat, eikä päästy finaaliin paritanssis, kun Vekki ei vetänyt hametta päälle. Mä en Mountaini tanssi muutenkaan paitsi maksusta. Ja sä olisit itse voinut vetää muut siis hääpuvun päälle, kun sulla on kapeampi vyötärö kuin mulla. Soittiks ne Mountainia siellä diskossa vai? Joo, ja sitä kuuluu jorat tälleen kädet levällä, niin kun enkelin siivet on selässä, kun mä oon käynyt sen Blomqvistin kurssi. Ja mä oon Teroliotteen nähnyt ja sen PT Laine eli Laiku ja ketä vielä. Vittu kun kerkkäis kunnolla kattoo ympärille, ettei tarttis tota bändiä toljottaa. Sillä on Jeffel taas kitarahihna liian kireä, vai onks se E-kielen vetänyt kaulaa ympärille? No niin turpa tukka tai tule karateeniska. Suko suja turha länkyttää, kun sä siirret noi skopet keikan jälkeen kummiskin vaikka yksi rekka, kun sä perkele sun duunis. Eiks mun tarvitse kantaa noit kaappeja ollenkaan vai? No, no ei, kun sulle me keksitään muuta käyttöä, kun Frank kyseli sun kuppit koko ajan ja kuissa kellahda. Mut noi skopet me duunataan reilaan, jos ne tilttaa, et ei muuta kuin snadistis globoa, et ne skulataas paremmin kuin rekkalastillinen uusi. Niissä on ne Kaisan tarrat, että ne missä on tarrat tulee Bedfordiin. Ja loput sit sinne bändikärryyn ja peaat pystyy ihan perälle ja tötsät tänne päin. Ne perkeleen tötterit. Ai kauhean, mulla on mekossa reikä, joku repeämmä. No tuski se sitä tsiikaa. Ja mitä toi loimi bungas, jos pulju kustantaa sulle samanlaisen koltun. Tää on Stokkalta 1500 eikä näitä oo enää luultavasti jäljellä. Et lähin mesta, mistä näitä ehkä sit saa, on Köpiksessä Mode Hansen. Et jos mä jatkan Hollow Corporationin kanssa Skandinavian kiertuetta, niin mä voin sama hakea sen Leningin. Ei mullakaan muuta kuin lokakuus intti, ellei mä oon sit hintti tai muuten yhtä hullu kuin pullos tullut. Ja ne tarjos mulle tupla liksaa, Jeffe ja Wayne. No et varmaan lähde tai tule karateniska. Kun meillä on muukin tulos myyntiä, mä oon sulle ajatulla antaa sen syntsikkapuolen niin kokonaan hoitoon. Et nyt et kossu perkele petä kaveriin.
Bussikuskin hommia hoidellut Kossu jäi lopulta Suomeen ja jatkoi samoissa tehtävissä vielä vuosien ajan, toimien nykyään Etelä-Pohjanmaan läänin taiteilijana yhtenä heistä. Ja on hiljattain pitänyt näyttelyn muun muassa ex-vaimonsa Minna Virtanen Koskela Guldbergin Golden Aphrodite kahvila ravintolassa Hyvinkäällä hyvällä menestyksellä. Kaitsu Saarnivainio jatkaa äänentoistoalalla edelleen yhtenä tärkeimmistä konserttia, revyy, varieteesitysten äänentoistosta vastaavista yrittäjistä ja jenkkibändi Hollow Corporation vieraili Suomessa uudestaan heti seuraavana vuonna loppukesästä 1974 ja on muuten hiljattain julkaissut jopa osan tuolloin Suomessa äänitetystä materiaalista DVD-audiomuodossa. Ja keikkailee edelleen tosin ilman yhtäkään alkuperäisjäsentä, joista Jeff ja Navajo-intiaanien reservaattiin pianonsoiton opettajaksi pestautunut Wayne ovat viime vuosina taas muutaman kerran tapailleet toisiaan ehkä ryhtyäkseen toimiin jonkinlaisen ratkaisun aikaansaamiseksi tekijänoikeuskiistassa, joka jätti alkuperäisen Hollow Corporation-yhtyön jäsenet puille paljaille. Ensi viikolla ihmettelemme, miltä mahtoi näyttää maailma Mallinuken silmiin, kun huimapäinen Pointsilehden toimittajakaksikko Laakso et Loponen keksi kesällä 75 majoittua viikoksi asumaan teinitalon näyteikkunaan. Tässä vielä lopuksi särisevää 70-luvun soundia ja Hollow Corporationin What He Hears With His Ears, eli kuurona viimeiset 30 vuotta viettäneelle Frank Crazy Binhamille omistettu apokalyptinen teos. Näkemiin, kuulemiin ja moi!